Tervetuloa seuraamaan Vain yksi tie -ohjelmaa. Noin 14 vuotta sitten menimme ensimmäistä kertaa Kylmäkosken vankilaan. Akaan seurakunnan diakoni Aila Laaksonen pyysi meidät mukaansa. Ja siitä innostuimme vankilatyöstä jopa niin paljon, että olemme tehneet näitä ohjelmia, joissa usein käsittelemme vankila-aihetta. Aila Laaksonen oli lähetystyössä Thaimaassa. Ja erään kerran tapahtui vakava onnettomuus, mutta Jumala varjeli hänet yliluonnollisesti yllättäen. Jeesus on tie, Jeesus on totuus, Jeesus on elämä pian kaikkinen. Hän on tuo. Ja he kertoivat, että se eilinen pussi, johon hän yritti mennä, niin se oli pudonnut rotkoon. Niin multa olisi siinä hetkessä katkenut niska, ihan varmasti. Tervetuloa seuraamaan Vain yksi tie -ohjelmaa, jossa kuulemme musiikkia puheen harjoilta sekä kertomuksen elämänmuutoksesta. Hei, mä oon Aila ja mä haluan kertoa sulle vähän omasta elämästäni. Kuinka Jumala on johtanut ja kuinka on saanut taivaan isältä uskoa elämässä moniin asioihin. Äiti loi minuun aina sellaista uskon näkökulmaa. Mutta jossain vaiheessa tulin riitoihin äidin kanssa ja lähdin kotoa ovet paukkuen ja halusin elää omaa elämääni. Tämä oman elämän etsiminen ja hakeminen, niin se vei minut aika syvinkin vesiin. En ruvennut juomaan enkä mitään tämmöistä, mutta kuitenkin jouduin epätoivoon elämässäni monista asioista. Kun pääsin ylioppilaaksi, tein töitä aika ekallisten kylpylässä ja siellä minua kosketti eräs kirja. Olin siellä eräässä paikassa myymässä kahvia ja sitten tapahtui sillä tavalla, että kun oli hiljasta, siellä oli kylpylävieraita, illalla tuli juomaan sitä kahvia ja oli iltavuoro, niin katsoin kirjastosta, siellä kylpylävieraille oli hengellistä kirjallisuutta saatavalla. Ja siellä oli sellainen kirja, joka kertoo, että kuka on kristitty. Ja mä rupesin lukemaan sitä kirjaa siellä. Ja ihmettelin, että enkös minä olekaan. Onhan minä käynyt pyhäkoulua ja onhan minä äidin kanssa käynyt joskus ja isän kanssa kirkossa. Ja meillä on luettu Raamattua. Mutta sitten siellä oli semmoinen kohta, siellä puhutaan siitä, että ihmisissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta heiltä puuttuu voima. Ja Paavali oli sen todennut näin. Ja tämä kohta kosketti valtavasti minua. Mä totesin, että minulla oli se jumalisuuden ulkokuori, mutta sisältä oli jollain tavalla tyhjää. Mä totesin, että vaikka mä olin uskovassa kodissa syntynyt ja kasvanut, niin mä en oikein sitä Jeesusta tuntenut ja mä en tuntenut niin kuin syyllisyyttä mistään näistä synneistä, niin mitä sitten jälkikäteen, kun annoin elämäni Jeesukselle. Siellä kylpylän huoneessa, pienessä kopperossa, yksin polvistuin Jumalan eteen ja sanoin, että Jumala, johda sinä minun elämääni. Minä en itse osaa enkä pysty ja jos minä johdan itse, niin menee aina kaikki pieleen ja minä menen väärälle tielle. Ja Jumala aloitti sellaisen työn ja oli jo alkanut syntymästä asti minua kouluttamaan ja viemään eteenpäin. Että silloin tapahtui sillä tavalla, että minä pääsin sille Jeesus-tielle. Itse olen näin ajatellut jälkikäteen. Jumala kutsui minut diakoniatyöhön ja opiskelemaan sitä. Ja sitten siellä luettiin Raamattua. Ja yhä edelleen koin, että en ymmärtänyt Jeesuksesta kaikkea. Mutta Jumala Raamatun luvun ja kaiken kautta, niin hän pikkuhiljaa teki työtä sydämessä. Ja ymmärsin Jeesuksen kristin työn ja tuli synnin tunto ja tämä anteeksi antamus tuli todella tärkeäksi elämässäni. Koin, että olin saanut anteeksi ja tämä anteeksi antamus on kantanut mua sitten moniin tilanteisiin, ihmeellisiin tilanteisiin ja todistamaan ja julistamaan, opettamaan. Ja se on myös vienyt minua eteenpäin tässä vankilatyössä. Diakoniaopiston aikana olin jo Mikkelin läänivankilassa harjoittelemassa ja siellä sattui kerran sellainen tilanne, että
tapasin Raamattupiirissä erään vangin, joka alkoi kertoa omasta elämästään. Hän oli kaksinkertainen murhamies ja hän oli löytänyt siellä Jeesuksen, tai voisiko sanoa, että Jeesus oli löytänyt hänet. Ja hän kertoi ihmeellisestä tapauksesta, mikä hänelle oli tapahtunut. Hän oli yksin ollut sellissään ja hän oli sitten sanonut Jumalalle, että minä en pysty Jumala uskomaan oikein, että mutta jos sinä lähetät Jeesuksen tänne selliin ja näyt, että Jeesus elää, niin silloin minä ehkä pystyn uskomaan. Ja että jos Jumala sinä olet olemassa. Ja vähän sen jälkeen, kun hän oli tämän sanonut, niin hän näki sellin seinässä valtavan kirkkaan olennon. Ja hän totesi, että siinä Jeesus tuli ihmeellinen rauha ja semmoinen rakkaus sydämeen. Ja hän sai voimaa ja elämänsä uutta suuntaa. Ja tämä kertomus kosketti minua kovasti. Ja sitten kun Jumala yhti minut Thaimaahan tekemään lähetystyötä, siellä tapasin Eevan. Ja tämä Eeva oli huumeiden takia siellä vankilassa ja hän sai hirveän monta vuotta. Ja kun menin sinne, niin ajattelin, että kuinka ihmeessä joku ihmisen lapsi voi olla täällä. Että se tuntui niin järkyttävältä jotenkin. Ja kun katseli sitä muurien ympäröimää laitosta ja hyvin karua, siihen aikaan vankilat olivat Thaimaassa hyvin karuja ja mitä Eevakin kertoi siellä, niin siellä oli niitä elukoita. Ja Eevalle veimme siellä ruokaa ja opetimme Raamatusta ja miten ihmeen kaupalla Jumala puhutteli Eevaa. Ei ajatellut ollenkaan, että Jumala toimii tuolla tavalla, että Jumala on yllätyksiä täynnä. Et kun antaa elämänsä Jumalan käteen, niin Jumala ihmeellisesti aina vie eteenpäin ja yllättää. Ja se, kuinka Eeva sitten pääsi vapaaksi, kuinka kuningas armahti, niin se oli meille ihme. Hän tuli uskoon sitä ennen ja nyt on väkevä julistaja, todistaja. Ja siellä Thaimaassa sattui minulle myöskin eräs ihmeellinen tapahtuma. Monesti muulloinkin olen ollut kuoleman vaarassa, mutta siellä eritoten jouduin sellaiseen tilanteeseen, että ilman Jumalan olemassaoloa, Jumalan suunnitelmaa jatkoajasta minä en olisi tässä. Olin kotona kirjoittamassa sulhaselleni kirjettä, rakkauskirjettä ja kirjahylly ja kirjapöytä olivat hyvin lähekkäin toisiaan. Kirjoituspöydän yllä oli iso kirjahylly, joka oli niin iso, että ihmettelin aina, että kuinka se pysyy siellä seinällä. Ja valtavan isot amerikkalaiset huonekalut muutenkin siellä meidän asunnossa. Ja kirjoittelin kaikessa rauhassa. Puhelin soi. Kollegani Ulla Kuisma soitti ja sanoi, että mitä kuuluu, että hänelle tuli tunne, että hänen pitää soittaa minulle. Mä sanoin, jaa, no ei täällä sen kummempaa, että kirjoitan kirjettä suomeen ja mitä siinä sitten puhuimme, niitä näitä. Yhtäkkiä kuului kauhea pamaus. Sanoin Ullalle, että hei, nyt jotain on, että mä menen kattoon ulos, onko alkanut ukon ilma. Koska Thaimaassa ukon ilma alkoi semmoilla valtavalla räjähdyksellä ja sitten menin parvekkeelle. No ei, kaunis auringonpaiste oli siellä, ei ukon ilmasta tietoakaan. Ja ihmettiin, että no mikä se pamaus oli. Sitten menin makuuhuoneeseen ja näin, että se iso kirjahylly oli tullut sieltä seinältä alas. Ja jos olisin ollut kumartuneena sen kirjoituspöydän päälle, niin minulta olisi siinä hetkessä katkenut niska ihan varmasti. Joten Jumala lähetti työtoverini Ulla Kuisman soittamaan minulle just tässä aikaan, siinä H-hetkellä. Jumala tietää meidän jokaisen pienenkin liikkeen. Meidän henkemme on hänen kädessään, kun me annamme sen hänelle ja hän ottaa meidät omaksensa. Me saamme olla joka päivä hänen hoidossaan ja joka päivä luottaa häneen. Ja kärsimyksienkin keskellä saamme tietää, että hän on meidän kanssamme ja hän lohduttaa ja antaa voimaa kärsimyksessä.
monesti se ihmisen kärsimys ja vaikeudet, ne vievät meitä katselemaan sinne taivaallisiin. Kun meillä menee hyvin, niin silloin usein me unohdamme Jeesuksen ja unohdamme Jumalan, mutta kun me joudumme tilanteisiin, jossa tarvitsemme apua, niin Raamatussa sanotaan, että huuda minua hädän päivänä, minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittaa minua. Elämässä Jumalan kunnioitus on myöskin tärkeää, että me elämme elämäämme niin kuuntelemme Jumalan tahtoa. Kuuntelemme Jumalan ääntä omassa tunnossamme ja pyrimme tekemään sen mukaan. Jumala kyllä kertoo. Rukouksessa saamme joka päivä jutella hänen kanssaan ja kysyä, hei, mitä tänä päivänä, mitä sinä annat minulle tänä päivänä? Tällä tavalla Jumala on vienyt minuakin eteenpäin ja edelleenkin johtaa. Suomen vankiloita olen myöskin kiertänyt. Hämeenlinnassa olin, nyt kun tein työtä seurakunnassa, niin sain käydä useita kertoja naisvankilassa ja sain oppia myöskin tällaista vankilatyötä edes menneeltä diakonissalta Aino Tammisalolta. Ja hän on ollut myös eräs semmoisista suuremmista vankilatyön esimerkkeistä minulle. Meillä aina on joku elämässä sellainen henkilö, joka voi olla meille esimerkkinä. Koska me elämme täällä maailmassa, jossa Jumalalla on vain meidän kätemme ja meidän jalkamme, meidän suumme, meidän korvamme. Niin me saamme olla hänen työvälineitään ja hän hoitaa meitä.
kaikki ei ole aina sitä, miltä näyttää. Haluan kertoa teille joistakin tapahtumista, jotka näyttävät aluksi siltä, että kaikki on mennyt pieleen. Mutta kun katsomme niitä Jumalan perspektiivistä, voi olla, että asiat ovat menneet juuri niin kuin hän on halunnut ja hän on varjellut ja auttanut meitä. Sen lisäksi, että käymme tällaisissa tilaisuuksissa vankilassa, niin olen viime aikoina käynyt vankilassa ja tavannut vankia kahden kesken. Olen ollut päivän vankilassa ja puhunut vankien kanssa. Eräs nuori mies kertoi kertomuksen omasta elämästään ja sain häneltä luvan kertoa teille tämän näin anonyymisti. Eli hän oli saanut tuomion ja hänen piti mennä vankilaan. Mutta hän pakenikin lakia ja lähti omille teilleen. Hän koki, että hän on kiinni huumeissa, mutta hän halusi eroon niistä. Hän oli 3 päivää käyttänyt nyt peräjälkeen huumeita. Ja 4. päivänä hän rukoili Jeesusta. Rukoili, että Jeesus, tule elämään ja auta minua. Auta minua pääsemään eroon näistä huumeista. Siis huomaa, hän vaikka olikin tehnyt uskon ratkaisun, hän oli hakemassa näitä huumeita vielä 4. päivänä. Hän oli mennyt jonkun matkaa ja oli noin 1 korttelin päästä siitä sovitusta paikasta, missä hänen piti tavata tämä huumedealeri. Samanaikaisesti tutut huumepoliisit ajoivat ohitse ja tunnistivat tämän kaverin. He kääntyivät, tekivät U-käännöksen, palasivat takaisin ja pysähtyivät hänen kohdalleen ja kysyivät, että mitäs kuuluu. Jolloin tämä kaveri sitten rehellisesti kertoi, että hänen pitäisi olla tällä hetkellä vankilassa. Tästä oli kulunut vähän aikaa ja hän oli nyt sitten vankilassa, sillä nämä huumepoliisit ottivat hänet kiinni ja pidättivät ja veivät sitten eteenpäin. Ja nyt tapasin tämän kaverin vankilassa. Ja moni voisi ajatella, että hän oli hyvin masentunut, vaikka hän oli nyt vankilassa. Hän oli hyvin onnellinen ja iloinen siitä, että Jeesus välitti, rakasti häntä ja pysäytti hänet, kun hän oli rukoillut. Raamatussa on 2 kohtaa, jotka joidenkin mielestä voivat olla vähän niin kuin vastakkaisia. Haluan lukea ne teille. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Aluksi siis sanottiin, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Kun me rukoilemme, kun me pyydämme Jumalan varjelusta, kun me käännymme Jumalan puoleen kaikesta sydämestämme, Jumala varjelee meidän tiemme. Tämän seuraavan kertomuksen kuulin Esa Tasaselta, joka on ollut lähetystyössä Japanissa, mutta tämä tapahtui Intiassa. Oli Mumbai, kaupunki, jossa oli työssä nuori tyttö siivoojana. Ja hän palasi kotiinsa vuoristoseudulle kauemmaksi ja tapasi oman äitinsä ja pikkusiskonsa ja pikkuveljensä. Ja hän kertoi näille sisaruksilleen Jeesuksesta, miten hän oli itse tullut uskoon Mumbaissa ja miten se oli muuttanut hänen elämänsä. Ja nämä hänen pikkusiskonsa tulivat uskoon. Sitten tuli kotiin lähdön aika ja tyttö oli lähdössä sitten linja-autolla, käveli jonkun matkaa, kun hänen pikkuveljensä juoksi perään ja huusi, että hänen sisko on nyt sairastunut, on tapahtunut jotain, että tämä sisko makaa sairaana maassa. Sisar lähti sitten katsomaan tätä pikkusiskoaan ja tyttö makasi maassa ja hän ihmetteli, mitä nyt tapahtuu ja rukoili tämän tytön puolesta ja saman tien tämä tyttö oli terve. Sisar lähti sitten nopeasti bussille, mutta siellä tulivat 2 kylän vanhempaa naista vastaan ja sanoivat, että bussi oli jo mennyt, että hän myöhästyi bussista. Tämä tyttö palasi kotiin ja oli hyvin vihainen tälle pikkusiskolle ja myös veljelle, jotka olivat keskeyttäneet hänen matkansa ja nyt hän myöhästyi linja-autosta. Seuraava bussi meni vasta seuraavana päivänä. Hän myöhästyi sitten työstään 1 päivän. Ja hän oikein kiivastui heille, oli vihainen, mitä oli tapahtunut.
miten he saattoivat pysäyttää nyt hänet ja nyt hän myöhästyy työstä. Sitten seuraavana päivänä hän lähti taas linja-autolle ja tapasin nämä kaksi vanhaa naista tällä matkalla. Ja he kertoivat, että se eilinen bussi, johon hän yritti mennä, niin se oli pudonnut rotkoon. Tässä linja-autossa oli ollut 36 matkustajaa, joista vain 3 oli jäänyt henkiin. Eli suurin osa oli kuollut. Silloin tämä tytär palasi takaisin vielä kerran kotiin ja nyt hän oli iloinen. Hän kiitti Jumalaa ja tämä pikkusisko, joka eilen oli ollut hirveä riiviö, nyt oli Jumalan enkeli. Jumala oli varjellut hänet. Kaikki ei ollut siltä, miltä näyttää. Se oli Jumalan suurta varjellusta. Ja samalla tavalla Jumala voi pysäyttää meidät ja johdattaa meidän tietä eri tavalla, mitä me itse olemme ehkä toivoneet ja ajatelleet. Ja tälle tytölle se oli hyvin suuri varjelus ja siunaus. Hän itse kertoi tämän kertomuksen Esa Tasaselle. Samalla tavalla Jumala haluaa pysäyttää meitä. Sinä, joka et ole uskossa, tai sinä, joka olet uskossa. Että emme menisi hukkaan. Tämä tapahtui noin 17 vuotta sitten. Pastori Bill Fay oli palaamassa kotiinsa Washingtoniin. Hän näki lentoemänän, joka hakkasi pullolla hajalle jäätä. Ja se oli hänen mielestä kummallista. Ja hän meni varoittamaan, että etkö sinä voi satuttaa itseäsi tuolla touhulla. Ja tämä lentoemäntä hämmästyi siitä, että joku välitti hänestä. Ja heillä syntyi keskustelu, jonka yhteydessä tämä Bill Fay antoi hänelle traktaatin. Ja tämä aiheutti hyvin erikoisen reaktion tässä naisessa. Hän sanoi, että tämä on 6. traktaatti lyhyellä aikaa, jonka hän on saanut, että mitä Jumala haluaa hänestä. Johon Bill Fay sanoi, että sinun elämäsi. Ja se mursi tämän naisen niin, että hän rukoili siinä hetkessä siellä lentokoneessa, että Jeesus tulisi hänen elämäänsä, tulisi hänen pelastajakseen. Että hän halusi nöyrtyä ja antaa koko elämänsä Jeesukselle. Tuli seuraava päivä. Hän oli lennolla New Yorkiin lentoemäntänä. Ja se oli juuri se lentokone, joka ensimmäisenä osui niihin torneihin. Kun Bill Fay luki sitten seuraavana lehdestä, mitä henkilöitä oli kuollut tässä valtavassa katastrofissa, terrori-iskussa. Sieltä löytyi juuri tämä lentoemännän nimi. Me ajattelemme, että kaikki meni pieleen, että miten Jumala tässä varjeli. Mutta jos ajattelemme iankaikkisuudesta ja ajattelemme Jumalan näkökulmasta, niin tämä oli ihmeellinen pelastus ja varjelus tälle henkilölle. Sillä hän teki oman ratkaisunsa juuri vuorokautta aikaisemmin. Onko Jumala puhutellut sinua viime päivinä? Ehkä kaikki ei ole siltä, miltä näyttää. Kaikki ei ole mennyt niin kuin olet toivonut. Mutta se voi olla Jumalan puhetta sinulle. Jumala on halunnut pysäyttää sinut ja johdattaa sinun tietäsi eri suuntaan, mitä sinä itse ehkä haluat. Aila varjeltui siellä. Hän meni vastaamaan puhelimeen ja samalla tavalla Jumala on voinut pysäyttää sinut ja puhua sinulle. Näyttää sinulle eri tietä, mitä itse haluat mennä. Mutta se voi olla Jumalan kutsu sinulle, että ehkä tämä tie, mitä itse ajattelet, se on paras tie, niin se ei olekaan Jumalan valitsema tie, vaan Jumala haluaa sinun kulkevan tähän suuntaan. Samalla tavalla, jos sinä olet uskossa, olet halunnut elää oman viisautesi, oman ymmärryksesi, omien voimiesi mukaan ja elää sitä omaa tietäsi, olla oma herrasi. Mutta Jumala on voinut pysäyttää sinut eri tapahtumien kautta ja ehkä juuri nyt hän puhuu sinulle. Anna elämäsi Jeesukselle. Me emme tiedä päiviemme määrää, mutta tänään on pelastuksen päivä. Turvaa häneen ja rukoile, että Jeesus voisi antaa syntisi anteeksi. Tee parannus ja käänny hänen puoleensa. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Amen.
Keskipäivällä lähti joukko naisten kohti kotiaan. He valsivat käsissään öljylampuja moniaan. Pikkuhiljaa varjot piteni, kun taivaan kannelle kiipesi. Silloin osaan puistaakin pimeni. Voi voi, antakaa meille öljyä, on vaikea teessä nähdä. Sanoivat naiset sammuneiden lampujen. Keskiyöllä sanoivat naiset palavien lampujen. Palatkaa takaisin, ostakaa öljyä uudelleen. Emme koskaan pääse perille, jos annamme öljymme teille. Pimeydessä ei voi kukaan vaeltaa. Niin palasivat kiireesti hakemaan, uutta öljyä ostamaan. Nuo naiset sammuneiden lampujen. Siis vaan.